Tervehdys! Toukokuu, viimeinen päivä, mahtava keli. Pakkasi rinka. Rinkassa on riipputeltta, ruokaa, viihdykettä. Tässä on nyt Isomäe, eli mielenhallintamasto, millä oli joskus mustikkaretkellä, niin on tuossa vieressä. Tästä olisi tarkoitus seurata polkuja Kinkovuorelle. Eli Kinkovuori on yöpaikkana. Se on hieno paikka, Päijänne näkymät, korkeat kalliot, mutta siinä on tosi kivikkoista, niin siinä on teltan kanssa aina vähän haastava olla. Niin nyt ajattelin, että kun on tuo riipputeltta, minua ei rajoita mitkään maanmuodot, kunhan on 2 puuta, niin riittää. Niin ajattelin, että lähdenpä siihen kahtelemaan maisemia ja nautiskelemaan kesäisestä kelistä. 1 yön retki, siitä sitten huomenna Kapuan alas ja palaan kotiin. Ei se enempää, lähdetään liikkeelle, katsotaan hyvä telttapaikka siitä ja naatiskellaan. Jes, näin toimitaan. Kevään ekat hyttysetkin on jo saapunut. Se on ihan hyvä, että on hyttysverkko siinä majoitteessa. Joo, tää on minulle hyvin tuttua seutua. Olen lapsuuteni asunut tuossa Kinkomaalla ja näitä mehtiä on melkoisesti kolunnut. Mutta tämä kyseinen polku, niin tätä en ole koskaan kulkenut. Ja mä jopa luulen, että tää on vähän uudempia polkuja. Eli tää ei ole silloin ollut, kun minä olen ollut kakara. Etäisyydet ei tosiaan pitkiä ole. Sen 1,5 kilometriä matkaa tästä. Nämä seudut ei mitään ikimetsiä oo, että tämähän on tämmöistä jonkun verran ikääntynyttä talousmetsää, mutta mahtavia paikkoja ne on nämäkin lähiluonnossa. Sitä on paljon miettinyt, että jos olisi aikaa ja olisi rahaa rajattomasti, niin mitä sitä tekisi. Niin varmaan mä silti näissä lähimetsissä könyäisin. Nää on helppo lähteä. Ei tarvitse kävellä 10 kilometriä ja näissä saa kuitenkin olla ihan rauhassa. Kyllähän täällä pyöräilijää on ja lenkkeilijää, mutta ei niitä nyt jonona täällä ole, että silleen oma rauha on aina. Joo, linnut mukavasti laulaa ja tuuli kuhisee puissa. Mikäpä täällä ihmisen ollessa. Joo, kohta lähestytään jo sitä Kinkovuorta. Tossa on joku kosteikon ylitys ja sitten noustaan sinne korkeammalle kohdalle. Mä katon siitä, menenkö sitten korkeampaan kohtaan vai katonko sieltä yhdeltä kalliolta sitten semmoisen hyvän mestä, mutta pikkuhiljaa, ei oo hätää. Tässähän tää on karttaan merkitty kosteikko. On nättiä, on suopursua, tupasvillaa. Suopursu tuoksuu, ai että. Se on kesän merkki. Joo, tästä ei pitkä matka enää ole. Tästä nyt noustaan sinne Kinkovuoreen tämän kosteikon jälkeen. Jatketaanhan matkaa pikkuhiljaa. Voin kertoa, että maisemat on kohdillaan. On tosiaan maisemat kohdillaan. Tässä on tämmönen jyrkkä kallio ja Päijänne näkyy. Täytyy vaan vähän katsoa, että mihinkä riipputelta sitten laittaisi, että siitä olisi hyvät näkymät. Tässä ei oikein ole semmoista sopivaa puuta, mutta tuolla mistä tulin, niin siellä oli, siinä vaan ei niin hyvät näkymät ole. Mutta minäpä vähän nesteytän ja katsotaan sitten se riipputeltta tuohon hyvälle paikalle roikkumaan. Oiskohan näitten puitten väliin? Aika kalteva on tämä
maa, mutta täytyy kokeilla. Nyt pitäisi olla oikeassa reissä. Ei pitäisi ukon tippua. Tässä on vähän riskialttiimpi maasto, eli tää on tämmöistä jyrkkää maastoa, niin tässä jos tuokas putoo, niin sit kyllä jo sattuu. Siinähän se olisi. Katsotaanpa. Tämä helma pystyttiin vähän matalemmalle ja tuolta on täysin auki. Tuskin yöksi jätään tuolla lailla. Se on aika tuuliherkkä nytte. Ja mulla ei ole tietoa, miten hyvää matskua tää on. Kyllä kai sen luulisi kestävää olevan. Mutta todennäköisesti puotan ton terassikatoksen sitten tälleen alemmaksi tai laitan storm modeen tolta puolelta. Tuuli ei pääse sitten. Mutta joo, kokeillaanpas köllähtää siihen. Katsotaan, onko katastrofi. Toistuuko viime retken katastrofi? Oho, no ainakin se lähti irti. Ei se mitään. Mutta sänky pysyy. Joo, tätä mä vähän arvelin, että tässä saa olla tarkkana, kun tämähän on kiinni tässä riippumatossa tämä tarppi. Niin jos se on yhtään jommalle kummalle puolelle kireemmällä, niin sit kun tähän tulee paino, niin se kyllä sen irrottaa. Pahimmassa tapauksessa rikkoo. Joo, mutta minäpäs säädän ja hinkkaa ja väännä. Mutta oikein rattosan tuntunen petihän tässä on. No niin, nyt olisi sapuska aika. Hirveä nälkähän tässä alkaa jo olemaan. Joo, en tosiaan ottanut mitään kovin kummosta evästä. Menkkimakkarapakettia. Palasen voi syödä kylmänäkin. Ja tässä ruokaa laitellessani voi katsella Päijänteen maisemia. Ei oo valittamista. Kyllä. Hienon kelin lykkäs. 20 astetta on ainakin lämmintä. Ei kuitenkaan oo semmonen ikävän lämmin kuin tuo tuulenvirekkää. Makkara on hyvä. Mukavaa on taas olla retkellä. Kyllä se kesä vaan on poika. Vaan kyllähän sitä talvellakin mielellään liikkuu, mutta on se vaan tämmönen, että ei tarvi paljon vaatteita miettiä, kun joku paita on vähän päällä, niin tulee toimeen sillä. Leirin pystytys tosiaan onnistuu se tarpinkin saamaan nyt viimein silleen, että se toimii. Oisko se vähän venyynyt uutuuttaan, kun se aina tuntuu, että se jostain lerpattaa. Niin nyt se on kyllä niinku silleen hyvin, että se ei tuulessa lerpata ikävästi. Se on aina noiden tarppien kanssa, että jos se tuuli pääsee sinne alle, niin se voi jopa rikkoa sen koko tarpin sitten. Mutta minä jatkan tässä oluen siemailua, maisemien kahtomista. Maisemissa ei tosiaan ole valittamista. Päijänne tuolla näkyy ja veneitä jonkin verran liikkeellä, sen verran hieno keli on. Palataanpa aamulla. Minä nukun yön tuossa riipputeltassa ja kerron sitten aamulla, että minkälainen kokemus se oli. Ainakin tuolla lailla kun kävi makoilemassa nyt, kun se on se patja oikein täytetty silleen niin kuin pitää, niin tosi hyvään tuntunen. Toivottavasti vaan kylmä ei tuu. Mulla on tuommoinen ohkainen peitto, mutta ei sen pitäisi kylmäksi mennä. 9 astetta taitaa olla kylmi ensi yönä. Ja on mulla untuva takki sitten, jos kylmemmäksi menee. Eipä mitään, minä jään tähän nautiskelemaan auringon paisteesta ja kahtelen auringon laskun tosta. Niin palataanpa aamulla astialle, että miten yö meni. Öitä. Huomenta. Yö meni mukavasti. Tässä oli kyllä tosi hyvä nukkua. Heräsin tossa jo 7 ja
Mä en tiedä, oliko tää niinku venyynyt, kun tää on ihan käyttämätön, niin vai mitä oli tapahtunut, mutta tää pääpuoli oli vähän liian alalla, eli otti maahan kiinni. Niin minä nousin ylös ja viritteli vähän korkeammalle ja jatkoin sitten uniin. En tosiaan tiedä, oliko joku löystynyt vai joustanut vai venyynyt vai mitä oli tapahtunut. Mutta ei ollut niinku, ei haitannut unia kyllä, mutta ajattelin, ettei raapinut suotta tuo teltan pohja sitten noihin puihin. Ei mitään, minä tästä pikkuhiljaa nousen ylös ja rupean pakkaille kamoja. Lähden liikkeelle. Joo, ei tuo pakkaaminen ollut niin vaivalloinen kuin se tuntui silloin ekalla kerralla. Kyllä sitä ilmat sai pihalle. Se on vaan vähän kun siellä on jotain täytettä, niin se on semmonen jäykähkö. Mutta ihan ripeästi, ei mulla mennyt varmaan kuin 5 minuuttia, kun pakkasin tuo riipputelta. Mutta eipä mitään, minä pistän tavarat pakettiin. Sitten kahtelen vähän kartasta, että missä täältä järkevin polku menee. Eli Kinkomaa on tuossa vieressä. Tiehän tuossa menee ihan varmaan 0,5 kilsan päässä, onko sitäkään. Ollaan hyvin lähellä niin kuin sivistystä ja asutusta ja tietä. Mutta minä pakkaan kamaat, niin lähdetäänpä liikkeelle. Liikkeelle lähin, eli katoin kartasta. Tuolta tulin silloin polkua pitkin, niin nyt kävelen tuonne ja kieppaan tuosta toiselle polulle, mikä menee sitten alas tältä vuorelta. Joo, oli kyllä hyvin nukuttu yö. Riipputeltassa on. Tää on tää maa täällä vuorella tämmöstä kivistä ja möykkystä. Tänne on huono teltta laittaa, mutta riipputeltalla tai riippumatalla se onnistuu mukavasti. Jaha, se on se aika vuodesta, että korvasieniäkin on. Noitahan ei enää suositella syömään, vaikka kyllähän se myrkky ryöppäämällä lähtee, kun se monta kertaa ryöppää. Mutta joo, tässä on nyt vuorelta alas kavunnut ja kohta on jo tiellä. Ei olisi enää pitkä matka. Siellähän se tie jo menee ja jäätelöauton sulosävelet kuuluu sieltä. Joo, tämmönen lähiretki tällä kertaa. Mukavaa oli. Riipputeltassa oli hyvä nukkua. Kiitos seurasta. Jos et ole kanavaa tilannut, niin tilaappa ihmeessä. Saatpahan ilmoitukset sitten aina kun videota tulee. Jes, minä tästä kävelen tielle. Hyppään linja-autoon, päräytän kotiin ja huomenna töihin. Kiitos seurasta. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!